Moikka moi, Hanne-Mari täällä. Mä ajattelin heti esitellä teille näitä ostoksia, mitä oli PLF Meetissä. Eli eilen oli Planner Lovers Finlandin 3V-miitti Tampereella ja mekin Jennen kanssa sinne mentiin. Ja mä ajattelin esitellä nyt sieltä ostoksia. Jos haluat nähdä goodiebagin sisältöä, niin me kurkkaahan meidän Instagram Instastorit. Siellä on kohokohdissa tallennettuna. Junassa kuvattiin äänettömällä, että minkälaista sieltä löytyi goodiebageista. Ja jokaisellahan oli vähän erilainen sisältö. Joillakin siellä oli putingin vihkoa. Sitten oli... se klipsu unohtui näyttää muuten. Semmonen klipsu oli, mitä ne on, paperiklipsu kuitenkin, ja siinä luki hold on, niin semmonen oli mukana. Ja sitten joillakin oli 2 vuosia ja joillakin oli vain yksi. Mutta pikkasen ihana fiilis, kun eilen tosiaan oli se Tampereen reissu, niin pojat lähti sitten Ullavaan Tapion vanhemmille. Ja ne on siellä edelleen, ne oli siellä yötä. Mulla on koko aamu ollut aikaa itselle. Mä söin aamupalan ihan rauhassa. Kananmunia, pekonia ja leipää ja kahvia join. Ja treenasin äsken. Ja nyt mä ajattelin kuvata teille 3 videota. Eli tämän ostosvideon, jonka mä julkaisen tänään. Sitten mun ajatuksia ja Jibun Tetsosta ja kuvaa, että miten mä oon sitä nyt käyttänyt. Ja sitten 3. video, mä ajattelin kuvata tuota tarravalikoimaa, mitä löytyy ja miten mä ne lajittelen. Niin, katsotaan sitten maratonia myöhemmin. No joo, mutta lähdetään liikkeelle. Mulla on itse asiassa vähän niin kuin mä kävin paperimurusta, ostin ja 2 kertaan. Sitten mä kävin teippitarhalla ja sitten Sanni Helmen paperipuodissa. Ensimmäisellä kerralla, kun mä kävin teippitarhassa, ei kun tuolla paperimurulla, niin mä ostin nämä. Eli pikku oliklipsit, tämmöisen persikan sävyisen matta. Tämä on niin kuin matta kimalle. Mä en tiedä kuinka hyvin se tuosta kamerasta näkyy. Ja sitten tämän sateenkaari Rainbow Ombre-värin. Eli sekin on glitteri. Koska pieniä, no mulla on liikaa jo, mutta mä nyt oon päättänyt, että mä en noita isoja niin haluaisi käyttää tuolla plannerissa, koska ne vie niin paljon tilaa ja ne tuo sitä paksuutta niin paljon. Nämä pienet ei niin kovasti sitä tee. Mutta semmoset. Sitten 2 pupuleimasinta. Mä tykkään pupuista ihan älyttömästi. En tiedä mihin tuun käyttämään ja milloin ja miten, mutta piti saada. Kyllä. Ja sitten 3 kynää. Eli tää Tombown kovakärkinen pensselikynä. En ole vielä kokeillut, enkä käyttänyt. Katsotaan siitä tuntemuksia. Sarasan, Zebran Sarasan Clip 0,3. Aika ohkanen oli, tykkäsin. Ja sitten tää on din, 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 joku Touch, Pentel Touch. Niin, pensselikynä. Musta ihan. Mä tilasin joskus Jeminalta, kun Jemina näitä myi, niin punaisen ja vihreän jouluna. Ja mä tykkäsin niistä tosi paljon ja mä halusin mustana, mutta mä oon harmitellut, kun Jeminalla ne loppu. Ja sitten paperimurulta en vaan saanut aikaiseksi tilata. Aina pohdin sitä ja sitten se jäi ja jäi. Niin nyt siellä oli sitten tää musta. Taisi olla vain tämä yksi, en muista tarkkaan. Niin heti piti
tilata tai ostaa. Harjoittelemaan kalligrafiaa, kaunokirjoitusta. No sitten tämä toinen setti, minkä mä lähdin ostamaan, niin siellä oli PLF Meetissä 3 haastetta. Ensimmäisenä oli, että anna kaverin antaa sulle teema, väri tai idea niin kuin tuunaukseen. Niin mä sain Jenniltä ideaksi cookies and cream. Kiitos vain siitä. No, lopulta se toteutui ihan hyvin. Instagramista voitte käydä kattoon kuvaan. Mutta mä lähdin ehtimään teemalla cookies and cream sieltä kauppiailta juttuja, ja siis mistään ei oikein löytynyt siihen teemaan sopivaa. Sanninhelmen paperipuodista löytyi. Täällä on tämmösiä ihania keksimaito näitä ukkeleita, mitä nämä on, niin tämmöiset sitten löytyi ja niitä sitten käytin. Ja kun mä menin sitten etsimään paperinmurusta niitä, niin sitten löytyikin tämmöisiä. Eli tämmöistä höyhen vuosia löytyi. Aivan niin kuin sitä, niitä höyhen vuosia mulla ei ole ois. Siellä on lintuja ja höyheniä kuvassa. Sitten noita 3 mä en ole vielä avannut. Tän mä halusin avata ihan, että mä näen, miten se käyttäytyy sitten, kun sen laittaa paperille. Sitten tilasin tämmösen, missä oli ihana tämmönen pingviini. Tässä muuten lukee start, 1, 2, 3, jump. Ja sitten se menee hium. Ja se sama teksti. Tää on penguin jump. Niin täällä on tämmönen aivan ihana pingviini. Sitten oli tämmöstä ihanaa kukkaa. Joo, syksy on ja talvi tulee, mutta tää oli jotenkin niin ihanaa tämmöstä hempeää, niin piti sitten sitä ostaa. Ja sitten tämmöstä, tää on niinku Papier Platz, sen niminen. Ja siinä on vaan tämmösiä kaikkia punaisella ja mustalla. On numeroita ja tekstejä ja viivoja ja tämmöisiä lippuja ja hintoja ja tämmöistä. Niin semmoisen ostin. Hintoja en muista. Löytyy paperimurulta varmasti sieltä sitten sivuilta. No sitten teippitarhalle mä menin. Mulla oli kuva kännykässä mun hobosta. Tää hobo on jäänyt ihan totaaliselle ignoraukselle. Täällä on maaliskuussa viimeksi tehty. Okei, on täällä yksi sivu kesäkuulta meidän Rovaniemen miitistä näköjään, mutta muuten ei oikein oo. Täällä on maaliskuun 15. Tänään tein positiivisen raskaustestin. Että semmoista. Joo, mutta se itse asia oli, että otin kuvan tästä kartasta, missä on mun kaikki nämä sävyt, Tombown. Ja sitten mä siitä mallasin, että no mitä multa ei vielä löydy. Mä tajusin, että multa ei löydy peruskeltaista. Multa ei löydy perusvihreää. Multa löytyy vaaleanvihreää ja tummanvihreää, mutta ei normivihreää. Ja kellasista löytyy vaaleankeltainen ja vielä vaaleamman keltainen. No sitten harmaa. Mulla ei löydy ihan toi vaaleanharmaa, mikä ehkä näkyy kuinka paljon tuosta sävystä. Niin se piti ostaa. No, pinkkejä ei koskaan voi olla liikaa. Ja tää näytti tosi kivalta sävyltä, kun mä kahtoin Jennillä tätä. Sitten koralli. Tämmönen persikkasävyinen, niin sitäkään ei ollut tämmöstä tummempaa. Ja violettia, mulla ei ollut kun tuo violetti ja sitten tämmönen hailakampi violetti. Mä en tiedä kuinka paljon erilainen tää sitten on.
No ei tää kovin. Tää on tämmönen perusvioletti, kun toi on tommonen pinkkiin taittava. Mites tää? No tää on tämmönen oikein pinkki, mistä mä tykkään. Ja toi on vähän eri. Tää on 725, toi on 743 ja toi on 723. Että ne ei oo ihan samaa. Mites vihreä? Eikö, tämähän on keltainen kyllä. No keltainen ihan perus. Vihreä. Ihan perusvihreä. Ja sitten tuossa on kaksi väliä. Ihan perusharmaa. Eli mä halusin saada sitten näitä perusvärejä. No tää oli aika hailakka. No, ei se mitään. Mutta perusvärejä piti saada, koska mulla on kaikkea tämmöstä niinku hailakkaa ja pinkin sävyä löytyy, mutta sitten mulla ei ollut ihan semmoista perusvärejä, oranssi, niinku keltaista ja vihreää ja violettia ja harmaata. Niin ne sitten. Ja teippitarhalta sai omppuja, ihan syötäviä omenoita. Oli kyllä kiva ja oli hyviä. Kiitos siitä. Maistui kyllä hyvältä. No joo, siinä oli ostokset, mitä mä ostin PLF Meatissä. Ja mä ajattelin, että mä vähän esittelen sitä, että mitä me muuta tilat niin kuin ostettiin. Että jos... Nää ei liity niin paljon plannereihin, mutta että jos haluat jatkaa kattomista, niin jatkaa. Katsotaan paljon, kun mulla on aikaa. Aikaa on hyvin. Me käytiin siinä ennen miittiä, siinä mikä se oli se japanilainen, aasialainen, mä oon tosi huono näissä, marketti kuitenkin. Sekin löytyy kuva sieltä Instastorista, sen kaupan nimi. Se oli siinä, joo, se oli se joku ostoskeskus siinä ihan Tampere-talon lähellä. Ja sieltä me ostettiin ne ensimmäiset bubble teat, eli kuplateet, näin niinku. Niin täytyy sanoa, että se tee oli tosi makeaa, ja sitten ne helmet siellä, varmaan onko se tapioka helmiä, niin ne ei maistunut millekään. Ne oli, osa oli semmosia ällöttäviä kumisia, ja ei, en tykännyt. No, kuitenkin, ennen kuin me oltiin niitä maistettu, niin me ensin löydettiin nämä. Eli nämä on tämmönen tee se itse -paketti. Tää on niinku bubble milk tea. Eli tää on niinku ihan perus maitotee. Siellä olisi ollut mansikka ja sitten joku oudompi maku. En muista mikä oli. Niin otettiin tämmöset. Ja sitten tosiaan ne valmiit, minkä sai sieltä ostaa. Sitten mä ostin tämmösen. Mä oon YouTubesta kahtonut tosi paljon niitä videoita, missä ne tekee niitä semmosista pienistä. Siis täällä on kuva just kuinka niinku ne tehdään ihan pikkusilla semmosilla välineillä. Niitä on tosi paljon eri videoita. Ne on tosi söpöjä, kivoja. Niin ostin tämmösen paketin. Jenni osti myös. Mä en saa syödä noita vohveleita, mutta mä ajattelin, että mä voisin tehdä näitä mun siskon tytön kanssa. Hän on täyttää 6 vuotta, niin sitten kokeillaan tehdä näitä joskus yhdessä. Niin semmoista pikkukokkailua sitten. Hintoja en muista. Sitten mä ostin tämmösiä, tää on vissiin niin kuin hedelmä mansikkatoffeeta. Niin ostin semmoista. Näissä ei lue niinku suomeksi, mutta siellä kauppojen hyllyillä luki, kun oli se hintalappu, niin siinä luki kaikki, että mitä nämä sisältää. Niin sen takia mä niinku tiedän, että näitä mä saan syödä. Näitä mä en saa syödä, koska siinä on vohvelia. Ehkä tota täytettä mä voin maistaa sitten, se ei sisällä vohvelia. Tämmönen. Sitten mä ostin poitsuille. Tämmösiä Hello Panda. Ne on tommosia suklaakeksejä, jossa on suklaa täyte. Ja sitten näitä Pokey-tikkuja.
näitä kauheasti jenkkiläiset kanssa niinku ostelee ja syö ja maistaa. Mä oon jotenkin suosittuja. Niin cookies and cream. No tässähän se olisi ollut se teema. Mä olisin ottanut tästä vaan kuva Instagramiin ja siinä on teema teille. Mutta miehelle ja pojalle sitten. Miehelle nää ja pojalle nämä sitten herkuteltavaksi. Sitten me käytiin Tigerissa. Tigerista mä ostin sateenvarjon. Ja no siitä mä en erikseen ota kuvaa ja sitä mä en edes tarvinnut, mutta kun mä tiesin, että meillä sateenvarjot on hukassa ja jatkossa tulee tarvimaan nyt syksyllä, niin ostin sen takia. Ja me ostettiin, sekin löytyi meidän Instastorista, kun me ostettiin, siellä rupesi sataa, kun me oltiin lähdössä Tampere-talolta ja meillä ei ollut sateenvarjoja Jennyllä ja mulla, niin me käytiin siinä muumikaupassa ja sieltä löytyi semmosia sadeviittoja, jossa oli muumikuva takana. Ne maksoi 5 €, mutta täysin sen arvoisia sitten. No Tigerista muuta ostettiin. Mä ostin tätä leikkihiekkaa tuliaisiksi poitsulle. Sitten, muistatteko nämä? Siis push-up pencils. Eli nämä täyttökynät, siis nämä vaihtoteräkynät. Nämä on... Siis mun oli pakko ostaa. Tää oli euron paketti. Ja mä aina tykkäsin näistä ihan älyttömästi. Siis tältä, kun tää terä tylsistyy, sä työnnät sen tonne. Noin. Ja sieltä tulee uusi terä käyttöön. Ja siis nää oli niin mahtavia. Mä tykkäsin näistä ihan älyttömästi pienenä. Ja tykkään edelleen. Mun oli sen takia pakko saada. Ja Jennylle mä lupasin tästä pari, että saa viiä Aavalle ja Noalle sitten omat. Sitten ponnareita. Mä tykkään näistä puhelinlankaponnareista. Niin niitä. Sitten mä ostin semmoista vaniljaa milkshake jauhetta kokeiluun. Siinä oli semmoinen päiväyksen, että huom päiväys. No se oli vasta marraskuun puolella, niin se oli normaalisti 2 €, niin se maksoi 1 €. Ja sitten Butterscotch Boiled Sweets, tämmösiä kovia karkkeja. Näitä mä söin jo junassa kovasti. Niin tämmösen pussin. Jep, en mä varmaan muuta ostanut sieltä. No sit me käytiin vielä juna-asemalla, kun mä olisin halunnut käydä Ruohonjuuressa, mutta se ei ollut auki. Niin sitten me mentiin juna-asemalle, että no joo, ootellaan tässä. Ja sitten Johanna lähti hakemaan laukkujansa säilytyksestä, niin se tuli takaisin ja sitten se oli, että niin, että tuolla on punnitseja säästä vielä auki. Niin sitten, ja se mikä oli siinä ostoskeskuksessa, siinä lähellä se punnitseja säästä, niin siellä oli tosi huonosti tuotteita ja ei löytynyt sitä, mitä mä haluan, eli Goodion choco oatsia, niin sitten me mentiin siihen rautatieaseman punnitseja säästään, niin sieltä löytyi näitä. Kaveri Instagramissa postasi kuvan ja sen jälkeen mun oli vaan pakko niitä saada. Ja täältä Kokkolasta niitä ei löytynyt. Meidän punnitseja säästässä on täällä Kokkolassakin tosi huono valikoima. En tiedä se, että vaihtuuko kaikki pure nimiseksi ja onko niillä sitten vaikeuksia niinku toimituksissa tai jotain, en tiedä, niin en löytänyt. Ja sitten meillä on Saga, mutta sielläkään niitä ei ollut. Niin nyt löysin Tampereelta sitten, tää on kaurasuklaata. Eli tää sisältää kaakaopapua, kaakaovoita, gluteenittomia kaurahiutaleita, kookospalmusokeria. Luomusuklaa. Sitten tää on minttuversio siitä. Eli näiden lisäksi tämä sisältää kuivattua minttua. Ja sitten on mustikka. Ja tämä sisältää mustikkajauhetta. Eli tämmöiset. Ja sitten mä ostin näitä naked patukoita sitten sieltä. Cashew cookie ja cocoa orange. Niin tämmöisiä gluteenittomia välipalapatukoita sitten. Kun mä yritän nyt välttää sitä sokeria ja välttää sitä
karkkia, valkoista sokeria nimi niin kuin enimmäkseen ja sitten karkkia, niin ostin sitten tämmösiä vähän erilaisia herkkuja. Mulla on nyt treenin jälkeen tässä oottamassa tee ja mä mietin, että otanko mä tämmösen suklaan vai otanko mä tämmösen patukan. Mutta katsotaan mihin päädyn. No joo, eli semmosia ostoksia tuli tältä reissulta. Olitteko te Miitissä? Mitä te ostitte? Muutenkin, mitä teille kuuluu, mitä tapahtuu? Joo, mutta pistäkää seurantaa meidän Two Planner Girls Insta-tili ja käykää sieltä kurkkimassa. Aika vähäsen sieltä tuli meiltä Miitistä mitään kuvaa tai videota, mutta että käykää kurkkaamassa ne kuvat ja videot sieltä. Haastekuvat löytyy myös sieltä meidän Instagram-tililtä sitten. Jes, kiva kun katsoit. Moikka moi!